kauppaan, ostaan peruspastaa. Filesuukaleita, ruisleipää ja fakkaa. Kaikkea tarvittavaa, ostoskorin lastasin. Mut sit munat jähmetyin kun etelin mä katsahin. Herranen aika, mimmonen kuora neiti. Enkelin kutrit ilmetty klumin heidi. Järkkäili kinkkuun, kulmi makkaroita. En voinut olla vilkaisematta sun pakaroitas. Jengi oli jonos, sä pulssi kohos 1000, sydän rupes hakkaan. Mummojen jälkeen tuli mun vuoro maksaa. Hymyilit mut heikoks, purnukoita putos. Vastaiset lahkeet oli lopputulos. Ensi panos, me ei mennyt ihan putkeen. Korvat punaisena lähin vähine